Moikka kaikki! Tervetuloa mun ostosten esittelyvideolle. Ja siis me käytiin tänään Laessa markkinoilla. Mä en löytänyt sieltä mitään, mutta me mentiin sen jälkeen ostoksille. Joten joo, mä nyt esittelen kaiken mitä mä ostin. Me käytiin markkinoiden jälkeen Kultajoudussa. Tää oli ihan eka asia minkä mä ostin. Uusi tämmönen rengasnenäkoru minkä mä laitan tänään. Mä en laita sitä vielä. Ja sitten sen jälkeen me mentiin Sinseihin ja mä voin nyt kaivaa täältä. Ei. Me mentiin eka Tigereihin. Mä nyt en vedä järjestyksessä, koska mä en muista missä kaikkialla me käytiin. Tämmönen Super Nice Ideas. Tässä on näitä muistilappuja. Ja sitten täällä on kynä. Joo. Sitten mä löysin tämmösen. Ja sitten tämmösen shottilasin. Tämmönen Stanley-muki ns. Sitten me ostettiin mulle Tokmannilta tämmöset lasit. Nää oli tosi kivat. Sitten mä ostin näitä Normaalista. Mä ehkä maistan näitä videon lopussa. Sitten mä ostin rintaliivejä. 0,5 lyijyä, koska mä tarviin tätä. Sitten Normaaliin oli tullut vihdoin näitä avaimen perähuulikiltoja. Mä otin tän sävyssä Dusk Petal. Sitten mä otin myös tämmösiä highlighter-tusseja. Mä otin liilan, sit tämmösen ja tämmösen sinisen. Sitten mä ostin bikinit, tämmöset liilat kukka. Sitten me käytiin miesten osastolla. Mä löysin sieltä tämmöset Marvel shortsit. Tässä on 2. Tuossa on Marvel Avengers, tässä on jotain niitä sarjakuvajuttuja. Sitten mä ostin kaikille niille niinku meikkikynille. Mä en oo ihan varma miltä tätä kutsutaan. Tää on niinku Terotin niinku kaikille niille meikkikynille. Mä tarvin tota. Sitten violetti kynslakka. Sitten mä ostin 3 tämmöstä. Nämä vaan nyt. Jos et halua katsoa näitä, niin sitten voit skipata tämän osion. Ui, mä sain Gamoran. Captain America. Ja Black Widow. Tän mä halusin. Tää on yksi niistä mun lemparihahmoista. Tuonne. Mulla on vielä yksi. Ja Spider-Man. Nyt ei pitäisi olla enempää. Sitten tämä kössi. Ja siinä taisikin olla kaikki. Mä nyt menen antaa mun äitille yhden tämmösen ja sit mä maistan itse. Mun äiti sanoi, että nää ei maistu millekään. Joten nyt mä itekin maistan, koska ne on ihan sika niinku, ne on kiinni toisissaan. Mut siis tää oli Cookies and Cream Flavor Poki. Noita ei kyllä hirveästi maistu millekään.
Ainut osa, mikä tässä maistuu jollekin, on tää tikkuosa tässä. Muuten tää on aika mauton. No mut kiitos kun katsoitte tän videon. Me nähdään ensi videossa. Moidoo!